moikka pitkästä aikaa. Kuten otsikosta saatatte huomata, eli tänään puhutaan mun noloimmista hetkistä. Niitä riittää. Ehkä ensimmäinen noloin hetki mulla oli sitä aikaa, kun me oltiin äitin kanssa yhden tyypin keikalla. Me yleensä taas sekoilee. Niin, eli me oltiin äitin kanssa keikalla ja vitsi voi väsyttää. Siis me oltiin äitin kanssa keikalla ja me jonotettiin niiltä nimmaria. Ja sit mä vaan jäädyin siihen, kun ne kysyi mun nimeä, mulle silleen oh my gosh. Toinen oli kun jotkut saattaa tietää sen rekisterikilpy-pelin, sen että etsitään niitä numeroita rekisterikilvyistä. Mä olin Helsingissä. Me istuttiin ratiovaunussa ja puhelimen kautta, jos on täällä se on, niin, mutta puhelimen kautta yritin niinku peilata sen näytön kautta silleen, että onko siinä ajossa se 40 numero, koska mä olin vasta 40. Niin sit se mies varmaan luuli jotain muuta, mitä mä olin yrittämässä katsoa sen rekisterikilvestä, niin niin se näytti vaan mulle keskaria. Kolmas on se, kun mä menin bussiin ja mä ostin bussilipun. Mä muistin, että se maksaa 1,70 €. Mä annan siihen 2 €. Mä vaan sain, kun mä otin sen lipun, tai kun se antoi mulle sen lipun, niin mä vaan lähdin istumaan sinne penkille ja mä en muistanut, että sit saa 30 senttiä takaisin. Sitten se kuski näytti, että hei joltain ja 30 senttiä. Mä olin silleen, ei vitja. Ja mulle se oli vähän nolotilanne. Neljäs on, ja tämä en oikein kunnolla muista. Se oli kun mä kävin meidän lähikaupassa ostamassa suklaapatukan. Ja yksi myyjä oli vaan siinä. Ja sitten se vaan laittoi siihen pöydälle 20 senttiä. Mä en vaan tiedä miksi. Mä vaan otin sen 20 senttisen ja lähdin kävelemään pois siitä kaupasta. Sitten vaan huuti mun perään, että tuu takaisin, sä et muistanut maksaa. Ja mulla on näitä, ei oo kyllä kauheasti, tai on varmaan paljon, mutta mä en vaan yhtään muista. Kauhean hyvin. Kyllä mä nyt jotkut muistan ja mun lenssi on ihan likainen. Te olette likaisia. Noin. Nyt on hyvä. Ja nyt mennään tähän asiaan. Elikkä tää on asian. Mutta mun penkki on ihan. Niin, elikkä nyt mun kanava rupeaa olemaan vielä aktiivisempi. Paljon enemmän videoita ja kaikkea. Ja nyt mä uskon, että kauhean moni ei yllätä tästä, mutta mä en tee pelivideoita. Joskus saatan tehdä joku pikkuinen pelivideo, mutta poistan mun kanavalta pari videota, koska ne on vähän semmosia. Ja mun kaverit kattoo niitä ja ne vähän ärsyttää mua niistä koulussa. Ja mä poistan sieltä ja sit mä rupean vaan tekemään vlogeja sinne mun kanavalle. Näin. Joo.
Ja syynny tähän on se, miksi mun kanavalla ei tule yhtään pelivideoita, paitsi joskus saattaa tulla. Niin mun kone ei ensinnäkään jaksa pyörittää peliä ja Frapsia. Toinen syy siihen on, että tää on mun isoveljen vanha kone. Ja se asetti jonkun lukituksen, kun mä en tiedä, mutta se väitti, että kun mä kävin jossain MIDI-klipissä tai jossain, niin siitä tuli jotain viruksia tähän koneeseen, joten se laittoi jonkun ihmeen salasanajärjestelmän sydämin tähän koneeseen. Kun mä yritän käydä sitä Frapsia, siihen tulee semmonen, että kirjoitat tämän ensimmäisen käyttäjän salasana. Mutta tietenkään mun isoveli ei muista sitä. Ja eikä se kolmas syy johtuu siitä, että mä en vaan koko ajan jaksais pelivideoita. Että mun mielestä niin kun mä tyydyn mieluummin vlogeihin kuin pelivideoihin. Ja. Siinä varmaan oli kaikki, paitsi että se, että mä tuun Tubegoniin. Jee. Hehe. Joo. Joskus, jos mä käyn esimerkiksi jossain Linnanmäellä, Särkänniemessä tai jossain, mun isä tilasi netistä vähän samanlaisen kuin GoPro, joku 4-tunninen, joku semmonen se oli. Niin se tilasi sen netistä, niin jos mä vaan saan siltä luvan, eli mun isiltä saan luvan käyttää sitä, niin jostain, jos mä käyn jossain Särkänniemessä tai jossain, niin mä voin ottaa sen sinne mukaan ja sieltä vaikka ottaa jonkun videopätkän. Mutta mä en ole varma, osaanko mä siirtää sen sitten siitä mun tietokoneelle ja sieltä siirtää YouTubeen. Niin. Ja tässä varmaan oli kaikki. Joskus saattaa tulla piirustusvideoita, koska otas hetki. Hei, mun kamera lähti vähän liikkeelle. Älä lähde liikkeelle, pysy siinä uhdessa kohdassa. Olla nyt olla huva. Odotakaa hetki. Uhista. En mä nyt. God damn it! Pysyksin. Koska mulla on tämmönen kansio täynnä kaikkea hienoja piirustuksia, että ne on ihan semmosia niinku 100/28. Tässäkin on tämmönen hieno susi piirretty tähän näin. Niin. Tää on ihan vissi hieno, tuossa on mun allekirjoitus ja pysykis. Täällä on kaikkea. Vähän tyhmiä piirustuksia. Tää mun mielestä on mun hienoin piirustus ikinä. Tai minkä mä oon tehnyt. Mä vihaan mun selfie-tikkua. Ja täällä on kaikkea. Esim. Cheek. Se on kyllä kesken, koska mä voin jaksanut jatkaa sitä kokonaan. Ja mun mielestä mä en kovasti piirtele, mä piirtelen enimmäkseen onko tollasia. Mennäköhän mä häviin taskuun. Kattomit. Pisti sen tänne. Näin. Oottakaa pikku hetki. Tässä kestää semmonen
5 tuntia, hehe. Hehe. Jonnekin tää meni sen tunnin. Mä en nyt jaksa saada piirtää sitä uusiksi. No. Yes. Mä en tiedä. Tää ei oo mun paras, mutta tiedätte varmaan Veronikan jotenkin hyvin piirretty. Tuo on vähän ärsyttävää. Tuossa on tommosia niin. Se on tollanen. Mutta tää videon aihe lähti nyt vähän jonnekin ja mun piti nousta seisomaan, koska mun kamera on niin bro. Näin. Mutta me nähdään ensi videossa. Ja se olisi moi moi ja muista supata kanava. Moi!